Moikka! Täällä on Riikka Palasi Aristamme Neule-podcastista. Tämä jakso on 46 ja tänään kun kuvaa on lokakuun viimeinen sunnuntai, eli 29. päivä. Alkaa vähän jo hämärtää, mutta ajattelin tulla tähän ulos kuvaamaan, kun on sen verran kostia ilma, että en viittynyt lapsiakkaan pukata tänne ulos. Mulla on ollut tosi kiireinen viikko, vaikka on ollutkin syysloma. On ollut kaikkia menoja ja sitten nyt loppuviikon on lukenut tentteihin, että ensi viikolla on useampi tentti. Mä siis opiskelen kätilöksi. Olen aloittanut nyt syksyllä opinnot. Ja lisäksi mulla on tosiaan 3 lasta. Eli pojat on 4-vuotias, tai täyttää ensi viikon lauantaina 4. Ja sitten on 2,5-vuotias. Ja sitten on tyttö 1,5-vuotias. Tää ensi viikolla meillä tosiaan juhlitaan synttäreitä. Ja mullakin on huomenna syntymäpäivä, mutta en sinänsä ole ikään näin vanhempana sitä viettänyt. Ensi viikko on koulussa taas lähiviikko. Eli on aika pitkiä päiviä koulussa. Mutta onneksi siellä koulussa voi aina neuloa. Mulla on kaulussa tämä mun kuppikakkuhuivi, jonka esittelin silloin toisessa jaksossa, eli jaksossa 44. Eli sieltä löytyy tästä enemmän tietoa. Ja vaikka täällä vähän sattaakin tämmöstä lunta tai voisi sanoa, että tämä on jopa räntää, niin mulla on onneksi täällä alla piitu ja se lämmittää mukavasti. Mulla on tässä jaksossa 1 valmistyö. Sitten on 1 ihan melkein valmis, jota en ole saanut viimeisteltyä tässä kiireiden keskellä. Ja sitten on 1 keskeeräinen työ. Aivan ihana, kun oot tullut kattoon. Mutta tosiaan löytyy Ravelrystä ja Instagramista nimellä Palasia Arjestamme. Ja lisäksi tosiaan Facebookiin suomalaiset Neule-podcastit ryhmään laitan aina nämä mun videot. Ihana, kun oot tullut kattoon. Ja toivottavasti viihdyt taas mun juttujen ja tämmösen lyhyen jakson parissa. Eli eka valmistyö. Ja sen te varmaan arvaattekin, mikä se on. Eli se on nämä nuorimmaisen villahousut. Viimeksi mulla oli täällä tekemättä nämä resorit, tai että ne oli jonkun verran kesken vielä. Nyt on tehnyt ne. Näihin tekin tosiaan tämmöiset pitkät resorit. Ja tää on tosiaan sitä Klomppiloppe-kirjasta, Malli Mattheus. Ja lanka on Dropsin Karisma. Ja viimeksi sanoin tälle punaiselle värinumeron, mutta en ole ihan varma sanoinko oikein sen, kun joissakin vuodetteissa näyttää niin kuin lukisi 38 ja joissakin 39. Mutta ei ole niin väliä. Eli tässä on tämmöistä mustaa ja sitten tämmöistä violetin punertavaa. Nyörit on ihan vaan letittänyt 6 langalla. Ja puikot oli tosiaan 3,5 ja sitten oli 4,5 mm kantikkat. Ja ylhäältä aloitettu resorilla. Ja tämän heti sitten käänsin tänne, että tässä tuli tämä nauhakuja. Takana on lyhennettyjä kerroksia. Sitten on tätä kirjoneuletta. Täällä on vähän lisätty silmikoita ja sitten tuossa on tosiaan kavennettu. Ja siellä oli pieni sauma, joka piti ommella. Ja sitten lahkeissa on kavennettu silmikoita. Ja joustimet niin kuin yllälle. Ja täällä lahkeisuissa on yksi nuori joustinta. Ja sitten on päätellyt nämä sillä löysällä päättelyllä, että sinne tulee aina näitä langankiertoja. Siihen linkkasinkin viime jakson Ravelryn muistiinpannoihin ohojen. Lankaa näihin meni 194 grammaa. Eli mustaa meni 3 kerää ja punertavaa meni 2. Ja oli tosi vasselit tuolle kuopukselle, että nämä on 1-2-vuotiaan ohojilla tehty. Ja huomenna nämä lähteekin sitten päiväkottiin mukaan. Muuta valmista ei tällä kertaa ole, mutta on kyllä niin onnellinen, kun sai sentään nuo housut tehtyä. Sitten keskeeräisiä. Eli toinen keskeeräisistä on ihan melkein valmis ja toinen on sitten vielä pahemmin kesken. Ja tämän toisen keskeeräisen aloitin tosiaan keskiviikkona, kun sain nuo housut valmiiksi. Ja otin vaan tosiaan tämmöset 4 millin puikot. Ja sitten tuota samaa punaista
karismalankaa. Ja aloitin tekemään tämmöistä neuletakkia kuin Miss Mossy, eli Miss Mossy. Tää on siis dropsiohoja ja tässä ohjeessa oli dropsin merino extra fine lankana, mutta mulla on tämä karisma. Ja tämä aloitin siksi, kun ajattelin, että jos mä tässä kuussa osaisin tehtyä vielä toisenkin paija siihen Tour de Sveteux haasteeseen. Eli tässä on nyt niin kuin muuten valmis, mutta tämä on kastelematta ja sitten pitää vielä omilla nämä saumat. Eli siis tämä on tämmöinen eestä auki oleva neuletakki ja täällä on nämä hihat. Pitää tosiaan omella vielä täältä hihasaumat ja sitten nämä sivusaumat. Ja tämä on tuolle 1,5-vuotiaalle. Lankaa meni suunnilleen 160 grammaa. Ja tämä tosiaan aloitettiin silleen, että mä näytän sitten ensi jaksossa jotain paremmin, kun tämä on valmis kokonaan, mutta tehtiin eka nämä etukappaleet. Ja etukappaleissa lisättiin nämä hiojen silmukat tänne. Ja sitten tosiaan tehtiin tätä hiijaa samalla. Ja kavennettiin tuo pääntie. Ja sitten ne yhdistettiin, mä käyn toisinpäin, yhdistettiin täällä yhdeksi kaikki. Eli takkaa tää. Voi ettäkö se nyt lörpsähti. Takkaa tää näyttää niinku tältä, että täällä on hia. Ja täällä on tää toinen hia. Ja siitä yhdistettiin tosiaan nuo. Ja sitten kavennettiin hiasilmukat pois ja tehtiin tämä loppu takakappale. Ja täällä hioissa ja sitten tässä etukappaleiden reunoissa, johon etukappaleeseen tulee sitten kolme nappia, niin on helmineuletta. Ja sitten täällä helmassa ja tässä pääntiensä on aina oikein muutama kierros. Mutta tämän tosiaan näytän paremmin sitten ensi jaksossa, kun tämä on kasteltu. Ja sitten on saanut ommeltua nuo saumat. Oli tosi mukava tehdä vähän tommonen erilainen ja tosiaan tosi nopea valmistu. Ja nyt mulla on sitten onneksi kaksi paitaa valmiina siihen haasteeseen. Siitä ei sen enempää, että ensi jaksossa kerro sitten enemmän. Sitten mun kapasta voisin vähän näyttää, kun mä oon aloittanut siihen uuden värin. Eli tässä, tää on siis verävälimen kappa. Ja tässä oli tämä Ropsin leislanka viheriä. Sitten oli tämä ruskea ja nyt tulee tämä harmaa. Eli haluan vaan näyttää, että miten se erottuu tuo harmaa ja ruskea toisistaan. Eli tosi hyvin. Aika oikein näkyy tuossa nuo värikki. Ja vähän on nyt tosiaan saanut tehtyä tätä tässä tällä viikolla. Siitä ei sen enempää kanskaan. Eli kaksi työtä on tällä hetkellä kesken. Ja nyt pitäisi kouluun keksiä joku uusi työ. Eli mietin, aloittaisinko sukat, mutta sitten mietinkö mulla on vaan tämmöisiä kaupan pipoja nyt, että pitäisikö aloittaa itselle pipo. Ja mulla on sitä tukuvuuli fingering lankaa tuolla useammassa värissä. Niin haluaisin jonkun yksivärisen pipo siitä. Mietit, tekisikö jonkun peruspipon vai jonkun kuviollisen. Saa vinkata jotain malleja, että en ole ihan heti aloittamassa sitä, mutta joskus ensi viikolla, jos pääsis aloittaa sen. Eli se on nyt tulossa kuitenkin tässä jossain vaiheessa. Täällä on tosiaan aika ankea ilma, niin mä koitan tälleen pikajaksoon vaan kuvata tällä kertaa. Mutta kuvaan kuitenkin, kun on jotain mitä näyttääkin. Sitten mulle tuli postia. Eli mä kertoin viime jaksossa, että mä oon tilannut vähän lankaa. Ja mä tilasin Vyyhistä lankaa. Ja mä ajattelin, että tämä on yhtä neuletakkia varten, joka oli Veera Välimäen Honey Cardigan, eli Honey Cardigan. Ja mä tilasin sieltä tämmöstä. Hauska, kun tuossa on tuota luntako. Se oli vähän aikaa tuossa limaspussia. Eli Ropsin lima mix ja väri 0701, eli tämmönen petroli. Näkyy aika huonosti tuossa nyt tuo väri, mutta ei voi mitään. Tätä tilasin 11 kerran sitä paitaa varten. Ja sen paijan teen tosiaan varmaan siinä ensi vuoden jossain haasteessa. En nyt ole vielä varma, että jos se oli siellä mun
Ravelryn suosikeissa viimeisimpänä, niin voisin tehdä sitten sen siihen haasteeseen. Ja sitten siellä oli mukana tämmönen kerroslaskuri. Eli tämmönen digitaalinen kerroslaskuri. En ole vielä tätä aukassu. Että eilen tosiaan hakkin tämän pakettiautomaattista. Ja oli ihan mahtava toimitus. Mä viime viikon sunnuntai-iltana tilasin tämän. Ja maanantaina se oli sitten jo lähtenyt posti ja tiistaina oli pakettiautomaatissa, mutta en tosiaan päässyt heti hakkeen. Kiitoksia Vyhi Sannalle hyvästä palvelusta. Ja kiitos ihan hirveän paljon koukuttaja Marikalle, kun kehuu tätä kauppaa. Ihan varmasti tuun toistekin tilaamaan täältä, että oli tosiaan niin nopea toimitus. Toisetkin langat on tulossa. Eka tilasin ne Adlibrikseltä, mutta sieltä ne oli jo loppunut. Niin nyt on tilannut semmoisesta kuin Lilian lankakauppa, mutta sieltäkin ne oli loppunut. Mutta ne lähettää sitten heti ne mulle, kun saa. Ja se lanka, niin se pitäisi tosiaan saada ensi kuun aikana neulottua siihen neulepaita haasteeseen. Ensi viikolla mulla on tosiaan kouluviikko. Ja varmasti tulee siellä taas jonkun verran neulottua. Ja sitten meillä oli ensi viikolla niitä synttäreitä. Tämä oli tosiaan tämmönen tosi pikainen jakso. Alkaa jo hämärtää. Ja alkaa olla itsellä aika märkä olo tässä, kun istuu. Ja sitten kun on nämä silmälasit, niin nekin on vähän ankia kuin sattaa. Ja toivottavasti tämä jakso piristi teidän päivää. Ja toivottavasti laittaisitte mulle jotain pipoehdotuksia sitä tukuvuulista, niin pääsisi sitten neuloa sitä. Ihana kun olit mukana. Ja kiitos kaikille, jotka on tilannut, tai peukuttanut, tai kommentoinut. Ne aina ilahduttaa yhtä paljon, ja sitä saa tehdä jatkossakin. Nähdään sitten taas viikon päästä sunnuntaina. Mukavia lokakuun viimeisiä päiviä, ja mukavaa marraskuun alkua. Täällä tosiaan eilen sato lunta, ja viime yönä. Ja on ihana nytte, että kun vähän voi tunnelmoja ja poltella enemmänkin jo kynttilöitä. Oikein mukava, kun olit mukana ja nähdään ensi kerralla. Moikka!